Jaha, entäs on vähän aikaa pelannutkaan? Flipperiä pelataan vähän sitten. Kamera oikein pysy tossa. Ei voi heiluttaa nyt kun kuvaa samaan aikaan. Sitä on tullut Linnanmäellä aina paljon pelattua flipperiä. Tää on ihan hyvä flipperi. Näitä ei enää ihan joka paikassa ole näitä flippereitä. Liikennevalo. Saadaanko multipalli aikaa? Kolme milliä tuli siitä. Ja tämähän on täällä Aapiskukossa on Harley Davidson flipperi. Tänne vaan kaikki sankoin joukoin pelaamaan. Saa näköjään 2 eurolla saa 3 peliä.